Nyt on sen verran yleisöä, että... Hyvä! Mäkin haluan kokeilla! Sun täytyy harjoitella kans, Ansku. Mäkin kokeilla! Kaikki haluaa sen. Me vähän kauemmaksi sit leikkurista, kultsi. Anna Emma ihan hetki harjoittelee Ansku kulta, niin sit sen jälkeen. Anna mennä, Emma, anna mennä! Kato, pitää hyvä tasainen vauhti. Hyvä typy! Käy hakee kengät jalka. Ansku! Ansku! Ansku, käy hakee kengät jalka. On Roksi, check. Siitä on hyvä lähteä, kun saat sen polkimeen hyvin paikalleen. Niin. Hyvä. Nyt lähti. Oi, kun ei mennyt sen jalka siihen toiselle. Nyt siitä, hyvä. Hyvä, hyvä. Hyvä! Kauhea vauhti päällä. Oi! Meni tosi hyvin. Ansku, haluatko vähän harjoitella? Joo, kokeile siinä tasaisella. Se nurtsi ei ole niin hyvä, mutta se on parempi, jos sä kaadut, niin ainakaan satu. Saa ne polkimet paikalle. Onko se vähän pieni sulle se pyörä? Joo, hyvä. Hyvä. Oli hyvä vauhti alkuun. Anna Eve äkkiä vielä, Ansku vähän harjoittelee vielä, niin. Joo, anna mennä, kutsi. Se on vähän pieni, katsotaan, mutta mitähän se Ansku pärjää. Okei, harjoittelet vaan sitä. Niin. Hyvä, saatte polkimit vaan hyvälle kohdalle ja lähdet siitä. Niin, no ei se pysy.